Niin, täällä ollaan taas. Mä en tiedä, oliko toi se paskeen, joka tappoi mut koko aika. Ja mä en tiedä, miten tätä karttaa luetaan, että onko se oikeesti noin lyhyt matka vai... Vai niinku... Mä en usko tuolla, mä oon tuolla, että kyllä näyttää, että se olisi ihan tossa, mutta onko se sitä alennut pistettä nyt yhtään, niin näin pitkään mä en vielä ollut. Pakko toivoa, että tulee mun edestäpäin ja takaltapäin. Mä en yhtään tiedä, onko se niinku alieni. Alienia, voiko sitä alienia tulla vielä? Sitä tiedä, mikä tuokaan ääni on. Tuossa välissä on kyllä jotain vielä. Ja miksi se lähden bensaa näin paljon? Hitto! Okei, tää on skriptattu, mä voit liikkua. Tai voinko? Eikö voi liikkua, okei. Ui. Ja niitä on niinku useita. Okei, selvä. Okei, eikä... Alieneita siis on vielä, niitä näkyy monta. No, siis koko ajan on vähän monta, mä vaan näen kyllä yhden kerrallaan vaan. Mikä nyt tänne joku metro. Ilmeisesti on mennyt rikki. Siis älä vaan sano, että täällä on vaan yksi tallennuspiste. Onneksi nämä kaikki munat on kiinni. Pysykää myös kiinni. Tässä näitä alien tulee vaan yksi kerrallaan. Oi! Perkelee! Oi, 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 nyt mä en muista tätä loppumeträstä mitään, paitsi sitten kun pääsee ilman lukolle taas. Please, anna mulle joku autosave. No, älä ainakaan facehuggereita enää. Anything but that. Please, peli. Joo, kyllä sä annat kyllä polttoaine bensaa mulle. Okei, siis onks tää nyt se loppubossi vai mitä kaikki kutsuu? Olkoot sitten niin. Joo, kyllä tässä polttoainetta kyllä saa. Okei, no mene alas. Täällä on pakko olla tallennuspiste. It's gotta be. Ei se voi olla tää loppuun tämmöstä, kun tässä aina välillä ihan hyvin kyllä ne tulee. Really? No checkpoint. You gotta be shitting me. Flairi kyllä on. Ei, ei tallennuspistettä. Tässä ei auta mukana vaan helvetin varovainen, ellei toi merkki nyt ollut sitä autoseipi. Toivon niin. Okei, ehkä tää näitä metrotunneleita näköjään. No niin. No niin joo, tää näyttää yhdistävän meidät sinne. Minne me halutaankin mennä. Miten mä pääsen tästä eteenpäin? Hui. How I get past through? How I get past through? I don't. Why? What? Ah, täältä. No tuolla näkyy olevan varsinainen tallennuspiste. Joo, siis tää peli on... Näköjään näin inhottava tässä lopussa. Tää ei anna mun tallentaa varsinaisesti. Okei,
Kiva, kiva. No hyvä joo, kyllä mä teen pakko näitä varsinaisia, että välitsekpointteja on kyllä pakko tulla. Hyvä, hyvä. No jos tos pitää tajuta se, että näitä tulee lisää näitä junia. Oi, oi, oi. Eikö musta tuntuu, että olisiks mä nyt facehackerista alueelta päässyt eroon, että vaan junaväistelyä ja sitten airlocki ja game over. Musta jotenkin alkaa vähän tuntua siltä. Ja toi, että tuli monta alia, niin se vaan näytti sitä, että täällä näitä löytyy kyllä. Tää nyt vaan tämmönen, pitää vaan niinku... Jep. Ei! Miten tosta pääsee? Mä en tiedä, miksi tää väli kaatuu, kun kuolee. En tiedä, kuoleeko silleen tiheästi sit. Miten tos pystyy menemään sitten? Jos tulee niinku tolleen koko ajan joka sekunnilla. Okei, no. Okei, nyt se ei laita sitä tutkaa enää päälle jostain syystä. Eikö laittaa? Mä en tiedä mitä noin. Voiko se olla riski törmätä alieneen sitten vielä vai? Miten tästä voi selvitä? Au. Miten tästä voi päästä? Joo. Joo, pitää taas katsoa. Mä en tiedä ollenkaan, että kohta takas. Ahaa, ehkä sit vaan pitää mennä ja siinä näyttää olevan sit jokin aukko siellä junaraiteen alla jo. Tosta takaa... Tuota kans voinut tietää, että oikein tyyppi, joka teki sen niinku puolivahingossa. Selviä tää kohta vaan tää. Tai eri asia, sit se on siis tarkalleen missä kohtaa. Hui. Siis tarkalleen missä kohtaa se sen teki sitten. Ahaa. Tässä! Hoi! Okei. No niin. Tässä tulee vielä jotain viime hetken yllätyksiä. Niinku asette esimerkiksi ladattu. Siis minä on niinku loppua vai... Vai että metro tuli päälle melkein. Niin kumpaa sä meinaat? Au. Ihan kiva kolo. Miksi tässä on tämmönen kolo? I'm alive, I'm alive. Ja oliks toi skriptattu? Vissi oli. Ehkä. Mahdollisesti. Mene. Mene, Ripley. Mene, mene, mene.